Kato hei vaan, tämä on suurleuka tässä ja tänne tuli olutta testattavaksi. Tämmönen, tämä on itse asiassa porilaista, en tiedä onko porilaista erinoa, mutta Beer Huntersin Mufloni Beer Ite Neipa. Eli neipa. Tämä on Sabro Galaxy ja Mosaic humaloitu. Ja tölkki on tämmöinen aika tyypillinen panimolla. Se on karu ja tässä on vielä tämmöisiä upeita kirjoituksia. Beer Hunters. Beer. Okei. Suodattamaton ja pasteuroimaton. Maistetaan pois. 5-pinnanen ja olikohan tämä vähän alle 4 € tarjouksessa kaupunkimarketissa. Ja saanko halvalla hyvää? Katsotaan. No väri nyt on tommonen, joo. Eikä se vaan tuosta kirkastu. Onko heisi? Ei ole kyllä kovin heisi. Tai on se, mutta se on vähän tommonen tummaa kääntyvä. Sabro löytyy kyllä tuoksusta ihan saman tien. No tää ei kyllä ole sit yhtään hyvä. Hyi saakeli. Tai nyt ihan hyi saakeli, mutta että ei tää kyllä neipaa ole. Ei lainkaan. Tai onhan se, kun siinä sanotaan niin, mutta ihan se ja sama ei maistu, eikä ole kyllä. No väri nyt on vähän sinne päin kuivahko, katkero, vääntyilevä. Tosi voimakkaasti semmoinen perus pulkkilaaker-vivahde syntyy tästä. Samea trooppisen hedelmäinen, kreippinen, pihkainen, viidakkoinen. No näistä ei pidä paikkaansa muuta kuin vähän tuo sameus ja sitten pihkaisuus. Tämä on kyllä todella semmoinen tyypillisen IPAn ja laakerin sekoitus oikeastaan. Ehkä jos oikein kaivelemalla kaivellaan, joku hedelmäkärki löytyy, mutta aika ohkosasti. Ei mene jatkoon. Ja kyllähän tämä nyt juokunta on ostettu ja lasiin kaadettu, mutta jos minä neipan otan, niin odotan saavani jotain muuta. Tämä on rajuhko, katkero, suoraviivainen. Ei ole pehmeä, ei ole pyöreä, ei ole hedelmäinen, ei ole mehukas, ei ole tsuisi. Tämä on vaan tämmöinen niin kuin katkero, kitkerä kalja. No onneksi ei ollut kalliskaan, mutta no kyllä se nyt alas menee. Mutta ei mitään niitä hyviä puolia, mitä hyväs neipas on. Ja vaikka tämä nyt on sameus, niin sameus on tässä läsnä, niin tämä ei maistu yhtään heisille. Ei ole sitä semmoista hyvää mallastuntumaa, sellaista hyvää settiä. Vaikka tässä on ohraa, kauraa ja vehnä. Tässä on siis kaikki ne aineet, mitä hyvästä neipasta luulee löytämänsä. Mutta tässä ei vaan ole sitä hyvää neipaa. Se on niin kuin ainoa, mikä tästä on jäänyt puuttumaan. No, jos joku tästä tykkää, niin onneksi olkoon, mutta kyllä panimo tekee paljon parempaakin neipaa, niin miksi tämmöinen hutiotos on tehty, en tiedä. Varmaan joku erä on mennyt pieleen tai isompikin erä on mennyt pieleen, sitä mitähän me tälle tehdään, ei raskis kaataa pois. Hei, laitetaan tämmöinen Beer Hunters, hassun hauska etiketti ja myyä se halvalla pois, niin se on siinä sitten. Ehkä. Mutta ei jatko. Tämähän on semmoinen 5.40, että on se nyt parempi kuin ei ihan minkään makunen. Sen takia, että tämä on kuitenkin, tässä on sellainen tietynlainen raikkaus. En tiedä, mennään näillä. Kiva, kun katselitte noutsikkavideon ja katsotaan tasosta. Moi.